Hirvaskankaan ABC-paikka. Ollaan tässä Kärpät U16 Akatemian joukkueen kanssa matkalla Turkuun ja tässä saadaan joukkueen numero 17 Benjamin Pena Kropsu haastattelu. Morjesta Pena. Päivä. Mikä on fiilis matkalla Turkuun? Ihan hyvä. Hyvillä fiiliksillä? Joo. Miten on kausi lähtenyt liikkeelle teillä Akatemialla ja itsellä henkilökohtaisesti? No ihan hyvin, jos sä pääsin tähän. Nyt on kuukauden pelannut saa Akatemiaa tälleen. Niin sä Scandic-turnauksen aikoi siirtyit sitten tähän Akatemian joukkueeseen. Onko joukkueeseen sisäänpääsy, niin miten on sujunut? Ihan hyvin. Tästä on tullut suunnilleen puolet joukkueesta ja sitten oppinut tuntemaan kaikki muutkin. Niin justi, sä olit entuesta ollut paljon tuttuja. Joo. Sä oot Haukiputaan Ahmojen kasvatti alun perin. Joo. Kyllä. Minkälaisia muistoja Haukiputaan Ahmat ja sitten Haukiputaan jäähalli, niin minkälaisia muistoja tulee Penaa ensimmäisenä niistä mieleen? Hyviä. Siellä on aikalla koko elämän pelaaminen ja tälleen näin, niin kyllä sitä Ahmahalli on kaikista paras vieläkin. Onko oikeasti Ahmahalli paras halli? Jää on kaikista paras. Okei, eli tässä on samalla vähän niin kuin lähettele terveisiä jääkoneen kuljettajalle sinne. Joo. Sattuuko olen tuttuja? Ei varma. Ei varma, okei. Joo. Mistä kaikki Pena aikoinaan on saanut alkunsa? Mikä on ensimmäinen muisto jääkiekosta ja mitä ajattelet, että mikä sai kipinä jääkiekko? No, kun kaveri pelasi tässä ja sitten oppi tuntemaan paljon muitakin ja luokalla pelasi näin, niin sitten mä päätin, että kun mä harrastin paineja ja tälleen näin, niin mä päätin, että mä sitten aloitan tämänkin harrastuksen. Nyt se on voittanut. Okei. Okay, paini on lopetettu. Joo, sulla löytyy painitausta kanssa. Joo. Vieläkö jatkat painimista? En. Lopetin 2 vuotta sitten. Okei. Minkälainen painija Pena on ollut? Että onko tullut käyttöä ihan kisoissa asti? Joo, issäkin. En ole nyt hirveänä käynyt viime vuosina. Sillä on ykös, vitosluokkaa asti pelasi. Tai painit? Niin. Painit ihan kisoissakin? Joo. Joo. Tuliko menestystä? No ei nyt hirveästi, että ihan hyvin ne meni. Joo. Haukiputalta oot? Joo. Haukiputaan heitto, oliko seura? Joo. Okei, kyllä. Perinteinen painiseura. Joo. Joo. Jääkiekko sitten vei lopulta voiton vai? Joo. Miten, mä en meinannut Penaa tuntea sua etees, että sä oot kasvanut nyt viimeisen vuoden aikana aika paljon. Joo, 15 senttiä lähemmäs. 15 senttiä tullut pituutta lisää. Tunteeko sen tuolla kaukalossa niin kuin pelatessa? Kyllä sen tuntee, että ei ole lähellekään niin, että jos vertaan näin, niin viime vuoteen verrattuna paljon voimaa tullut. Okei, kyllä. Mitä koet itse, että mitkä on sun vahvuudet ja toisaalta taas sitten semmoset, mitä haluat eniten kehittää tuolla kentällä, niin vahvuudet vaikka ensin, mitkä koet sun vahvuudeksi? No, kiekollinen peli ja syöttäminen. Osaan pistää paljon kiekkoa liikkeelle. Joo, entä mitä on sitten semmoisia, mitä haluaisit eniten kehitettä? Ehkä laukaus. Onko kesällä ollut levyä pihalla, mistä on päässyt läpi? On ollut, että siellä on aika paljon antaa. Kyllä, kyllä, aivan. Onko joku esikuva jääkiekkoilija? Tai painin puolelta löytyykö jotakin? Kuka ei löy. Ehkä jääkiekkoilijasta Granlund, että sitä tuli paljon pennää seurattuna, mutta nykyään se on vaihtunut. Okei. Onko nykyään joku sitten ketään? McDavid on kaikista parasta. Okei. Siinä pysytä. Niin justi, siinä pysytä. Aivan. Onko isä aikoinaan niin sua vai äiti, niin kumpi on paljon reeneihin kuskannut vai millä olette reeneissä? Isä on oikealla koko ajan. Että isä on kuljettanut? Niin. Joo, kyllä. Nyt on mahdollisuus laittaa terveisiä sitten jollekin. Kenen kotiin päin terveisiä, että sinne ja toivottavasti menee Turkun reissu hyvin. Toivotaan, että menee Turun reissu hyvin. Mahtavaa, että minäkin pääsin teidän joukkojen kyytiin ja pääsen striimaamaan ja selostelemaan pelejä. Toivotan Penaa Benjamin Kropsut tsemppiä sulle tuohon Turun reissulle, teidän koko joukkueelle ja totta kai koko loppukauelle niin tsemppiä. Kiitos haastattelusta ja palataan juttu. Hyvä, moi.